Mennään eteenpäin. Tankkaus- ja latausverkostot on semmoinen asia, mikä paljon herättää keskustelua ja moni ajattelee, että no pääseekö mä nyt välttämättä sinne Pyhätunturille asti sillä mun vaihtoehtoisella polttoaineella tai käyttövoimalla. Niin tuossa nyt kuvassa nappasin vaan tuolta Lähienergialiiton sivuilta nämä minulle nyt tällä hetkellä ajankohtaiset RE85 asemat. Eli mistä sitä bioetanolia saa, mutta vastaavia kuvia löytyy myös muilta. Niin millä me voidaan nopeuttaa tämän verkoston kehitystä? Kysytään nyt ensin se, ja mä haluaisin, että mä kuulisin europarlamentaarikon näkökulman nyt aivan ensimmäisenä. No tässäkin on tietysti niin kuin monta astetta. Jos me katsotaan eurooppalaista, niin ehkä siihen palataan myöhemmin, niin siellähän on tämä fiksun liikkumisen ohjelma ja liikkuminen palveluna. Eli yksi osa tietysti silloin tulee, että jos se kyyti tulee oveen eteen valmiiksi tankattuna ja sitten menee sinne paikkaan, joku toinen hoitaa ne tankkaukset ja lataukset, niin se tietysti helpottaa pitkällä jänteellä tuskaa. Toinen on tietysti, että se sähkön hyvä puoli on, että silloin jos me saadaan varsinkin harmonisoitua ja käytettyä tätä yleistä korkeajänteen verkkoa latauksessa, niin se on aika kätsymuoto. Niitä latauspisteitä on tämän tässä ja toivottavasti saa, kun menee kauppaan, niin sinne vaan töpseli seinää aurinkopaneelista. Otetaan virtaa ja käytetään sitä myös niin kuin tasausvarastona. Mutta sitten, nyt mä palaan tähän mun yhteen lempiteemaan, joka voi ehkä lämmittää kasuminkin ajattelua. Ja se on jälleen kerran nämä vanhat autot. Ja se, että kun meillä on nyt olemassa tämmöinen romutusmaksu, mitä valtio maksaa, hyvin tyhmä, koska se pitäisi itse asiassa pakolla viedä ne autot purettavaksi, koska silloin saat hyötykäyttöön ne eri osat, ja se on tämän kiertotalouden periaatteiden mukaista. Niin lopetettaisiin tämä kannustinmaksu tähän romuttamiseen ja käytettäisiin se niin, että tuetaan niille niin sanotusti 5 000 autoille se konvertointimaksu, koska usein pienituloinen ihminen ei haluan, vaikka tulisikin edulliseksi alemmassa kaasulla sen jälkeen. Mitä se nyt maksaa tällä hetkellä? Onko se muuta vaan alle 5 000 kai saa? Kaasukonversiosta voi sanoa sen verran, että sellaisen teettäminen vanhaan bensiiniautoon niin maksaa sellaisen 2 500 €. Ja niitä on saanut valtiolta takaisin tänä vuonna 1 000 €. Silti niitä on tehty ehkä 5-60 tämän vuoden aikana, ja ehkä isoin syy siihen on jälleen verotus, eli tällä hetkellä sä maksat ajoneuvoverot sen bensiinin mukaan. Kun sä teet kaasukonversion, sä edelleen maksat ajoneuvoverot bensiinin mukaan ja saat vielä rangaistukseksi sitä käyttövoimaveron päälle, eli tällaisia niin kun tietenkin pitäisi pystyä purkamaan ja ohjaamaan. Juuri näin, eli silloin nämä pitäisi sieltä poistaa ja kaasua on kohtuullisen edullista. Ja silloin, kun niitä konversioita tulisi tarpeeksi ja se olisi ihmisille edullista tehdä, niin vuorollaan tulisi jakeluverkostoakin. Ja nyt osittain sitä konversiota estää kyllä sitten se, että jos sitä jakeluverkkoa ei ole, niin ei kukaan oikein vaihda, jos pitää mennä 30 kilometrin päähän tankkaamaan auto tai 50 kilometrin päähän, eikä ihan järkevää kyllä olekaan, koska sitten se hyöty menee siihen, että tankkailee kaukana. Että toivottavasti tämä on nyt osa tätä pakettia, niin todella päästään siihen, että valtio maksaa sitä kokonaan tietynikäisille autoille ja sitten siihen myöskin tämä veropuoli otettaisiin huomioon, niin sitten se olisi myös niin kuin pientuloisille ihmisille ja tuolla vähän kauempana asuville, niin melkoinen kädenojennus vai mitä. Tämä nykyinen mallikin on hyvä, mutta sun tarvii olla melkoinen kaupparatsu, että sä ajat sen 70 000 kilometriä vuodessa, että se on jo kannattaa. Kymppitonnilla pitäisi kannattaa. Niin, no, mutta onko tämä EU-asia vai onko tämä kansallinen asia? Vai yhdessä? No tämä on vähän yhdessä. Mikään ei estä meitä tekemästä kansallisesti ja mehän on tehty jo vähän tähän suuntaan. Mutta silloin, jos me siirryttäisiin kokonaan vielä isommin ja pistettäisiin tähän vielä niin kuin lyhyt aikaraja, jolloin niin kuin 3 vuodessa, 4 vuodessa tehtäisiin nämä konversiot isolla tuella, niin saataisiin nopeasti myöskin sitten se verkko, mutta mikään ei estäisi myöskin EU-tasolla vaatimassa tätä samaa muutosta, ja olen sitä siellä vähän ehdotellut, mutta ei se vielä ole ihan tuulta ottanut alle. Tätä meillähän on ne konversiotuet olemassa tälle vuodelle ja sitten vielä seuraavalle 3 vuodelle. Eli jos haluaa vanhan bensiiniauton muuntaa joko kaasukäyttöiseksi tai etanolikäyttöiseksi, niin siihen on tarjolla valtion rahaa vielä 3 vuotta tämän vuoden jälkeen. Se romutuspalkkiokampanja loppui tämän vuoden
elokuun lopulla. Ja nyt tuossa ilmatyössä ollaan tietysti mietitty, kun me mietitään hyvin laajalla rintamalla niitä erilaisia mahdollisia toimia, niin on mietitty myös ihan uuden tyyppisiä romutuspalkkiokampanjoita, koska tämän loppuneen kampanjan yksi ehkä ongelma oli se, että sehän tietysti suosi niitä fossiilisia bensiini- ja dieselautojakin pikkusen, ei niin paljon dieselautoja, mutta bensa-autoja tuli paljon, ja jos fossiilisesta piti päästä eroon, niin se ei ehkä pitemmällä tähtäimellä ole se oikea mekanismi. On ollut esillä esimerkiksi sellainen romutuspalkkio, että jos haluaisi luopua jostain kakkosautosta, joku vanha auto vähällä käytöllä, niin että se voisi vaihtaa vaikka joukkoliikennelippuun vuoden, kahden vuoden, mikä olisi sopiva arvo, tai vaikka sähköpolkupyörää. Tämän kaltaisia esityksiä, mutta saa nähdä, mitä nyt sitten lopputulemana on. Vai olisiko esimerkiksi pullopanttisysteemi hyvä, että siihen autoon liittyy tällainen pantti, että kun se romuttaa, niin saa ihan silkkaa rahaa käteen. Voisiko se vaihtaa myös tonttiin, joka sijaitsee joukkoliikenneväylän varrella? Voisi olla hyvä. Mietitään. Yes. Mutta ehkä ennen kuin päästetään nyt käyttövoima-ihmiset ääneen, niin haluaisin ohjata sitten teidän vastauksia vähän siihen suuntaan, että kun meillä on tämä iso tankkaus kautta latausverkosto, niin millä tavalla, tai kun monesti kuulee sanottava just, että jos meillä on sitten 2 miljoonaa sähköautoa, niin meidän verkko kyykkää ja tulee isot blackoutit. Tai toisaalta sitten, että Nubio ei välttämättä riitä tai jotain vastaavaa, niin haluaisin, että toisitte vähän tämmöistä niin isompaa energiajärjestelmä kautta kiertotalousajatusta myös sitten tähän teidän vastaukseen siitä, että miten voidaan laajentaa tätä verkostoa. Oliko riittävän monipuolinen ja vaikea kysymys? Oli, ottakaa hyvä asento vaan. Niin Mutta nämä on fiksuja ihmisiä, niin kyllä te osaatte varmasti vastata. No mä yritän pitää jotakin lyhyenä, mutta jos katsoo niin kun latausverkosto on esimerkiksi Suomessa, niin hyvä puolihan on se, että se on kasvanut jo aika voimakkaasti, noin tuplaantunut viimeisen vuoden aikana. Eli 600 eri paikasta löytyy jo tämmöinen julkinen latauspiste, mitä kuka tahansa voi käyttää. Ja latauspisteiden yhteismäärä on semmoinen 1500 tällä hetkellä. Eli käytännössä lähes kaikki Suomen täyssähköautot saisi yhtä aikaa latauksia, jos ne laitaisi tuonne eri puolille Suomeen. Ja ollaan aika lailla siinä niin kuin haarukassa, mikä on ollut Suomessa tavoite, että 2020 mennessä 20 000 sähköautoa, pari tuhatta latauspistettä, niin se menee aika hyvin ja latausverkosto menee siinä edellä niin kuin pitääkin. Mutta sitten tavallaan ehkä nyt toivomuksia, että miten vielä paremmin voisi kehittää sitä, niin ehkä EU-tasolla on tietysti tavallaan se päästövähennystavoitteet auton valmistajille, 25 tavoite, 30 tavoite, ne on oleellisia, että tavallaan markkinoilla on näkymä siihen, että sähköautoja tulee riittävän määrä, riittävän nopeasti markkinoille, päästöt vähenee sitä kautta ja sitä kautta yrityksillä ja kuluttajalla on myöskin näkymä siihen, että miten tämä tulee kehittyä. Yritykset voi miettiä investointejaan, kuluttajat voi miettiä ostopäätöksiä sen perusteella, on se näkymä siihen 5-10 vuodelle. Tämä on olennainen asia. Suomessa on tuettu niin kuin taas latausverkoston puolta ihan hyvin, siellä on tukiohjelma olemassa ja nyt tuli uutena myöskin sinne asuinrakentamisen puolelle ARAn tukiohjelma taloyhtiölle. Et siellä on hyvin tukea tarjolla ja mä en missään nimessä niin pyydä ainakaan lisää latausverkostolle tukea, vaan enemmän porkkanaa sinne autojen hankintaan Suomessakin. Hankinta tukee työsuhdeautojen verotukseen porkkanaa. Nämä on olennaisia asioita, että saadaan autoja liikkeelle. Latauspiste ei vähennä päästöjä, vaan sähköauto sillä ajaminen verrattuna fossiiliseen niin vähentää niitä. Erittäin hyvä. Mika. Joo, siis niitä on satakunta tai reilu 100 Flexit tai E85 tankkauspaikkaa Suomessa. Nämä tehtiin jo 10 vuotta sitten. Eli ei se ole kuin tehdä ja investoida ja uskoa siihen. Joskus 10 vuotta sitten mietittiin näitä Flexifil-autoskenaarioita, niin meillä pitäisi olla varmaan 500 000 Flexifil-autoilla nyt tällä hetkellä liikenteessä. Valitettavasti niitä Suomessa on ehkä 1000, ja se johtuu oikeastaan siitä, että tämä regulaatio on vähän ristiriitasta. Eli toisaalta me halutaan kovasti uusiutuvaa energiaa sinne liikenteeseen, mikä on ihan oikein, mutta samanaikaisesti meillä on EU-tasolla säädöstö, joka ei anna autovalmistajille insentiiviä tuottaa flexifuel-autoja. Suomeksi flexifuel-autohan on bensa-auto ihan sellaisena. Muutama kymppi lisää bensa-auto ja se on flexifuel-auto. Että jos tätä niin kuin ihan maalaisjärjellä ajattelee, niin kaikkien bensa-autoja vaan pitäisi olla flexifuel-autoja pisteen ja sitten siinä ei tarvitse niin kuin miettiä, jolloin sulla poistuisi tällainen pullonkaula. Ja
tavallaan kun mietitään näitä lainsäädäntökeinoja, niin se harrastustoive olisi tietysti, että ne olisi linjassa ja samanpäin niin kuin ohjaavia, eikä ristiriitaisia, niin kuin tässä E85 tapauksessa nyt on. Mm, eli ilmeisesti siis nyt, jos tekee tämmöisen etanoli- tai flexible-auton, niin sitä ei kuitenkaan lasketa tavallaan vähäpäästöisenä. Sitä ei uutena autona lasketa vähäpäästöiseksi. Onneksi meillä on tämä konversiotuki, ja se on ihan oikein. Niitä on tosiaan niin kuin konvertoitu, mutta siinäkin tulee raja vastaan, koska se on tiettyä ikää vanhemmille autoille, ja nekin vanhenee ja poistuu liikenteestä. Eli se on vähän tämmöisen niin kuin menneiseen maailmaan tietyllä tavalla satsaamista, mutta niin kuin kokonaisuuden kannalta. Mutta totta kai joka ikinen konversio on niin kuin äärimmäisen tärkeä itsessään, ja myös kannattava sille konversion tekijälle. Ensin Tero ja sitten Saara. Vai menikö jo? Joo, mä olisin oikeastaan palannut vähän siihen energiajärjestelmäpointtiin vielä sähkön näkökulmasta, jos sopii sulle pitkä kysymys siitä. Niin oliko sulla suora kommentti tuohon? No, mä ajattelin kommentoida niitä raja-arvoja autovalmistajia koskien, eli mikä on johtanut siihen, että autokaupasta ei tosiaan tällä hetkellä saa uutta Flex Fuel-autoa ostaakseen, eli johtuu siitä, että kun autovalmistajille on asetettu EU-tasolla tällainen raja-arvo, johon heidän valmistamien autojen pitää keskimäärin päästä, niin se arvo mitataan sieltä pakoputken päästä, jolloin jos ajaa flexifuel-autolla, eli käyttää siinä sitä etanolia korkeana seoksena, niin sieltä pakoputken päästä mitattuun, niin se päästö on aika lailla sama kuin jos ajaisi bensiinillä. Ja tämä johtaa siihen, että se autovalmistaja ei tosiaan niin kuin saa mitään hyötyä siitä, että se valmistaa sen auton semmoiseksi, että se voi käyttää sitä etanolia korkeana pitoisuutena. Ja tämä on ollut sellainen, että me olemme olleet Suomi ja Ruotsi tässä ehkä niin kuin aika yksin, että tuolla EU:ssa ei hirveästi ole kyllä ymmärrystä löytynyt sille, että miksi sille pitäisi antaa mitään niin kuin etua. Että siellä oikeastaan se niin kuin mittaustapa johtaa siihen, että aina niin kuin katsotaan sitä määrää polttoainetta, mitä se auto kuluttaa, ja sillä niin kuin haetaan sen auton energiatehokkuuden parantamista. Ja se johtaa se raja-arvo hirvittävän vahvasti sähköön. Ja tietysti se on ehkä tässä liikenteen ilmastotyössä kuitenkin se niin kuin ensisijainen tavoite, että meidän pitää saada se energiankulutus sellaisiin määriin, että se uusiutuva sitten riittää. Ja sen takia Suomena olemme olleet tässä nyt sitten vähän takavasemmalla ja vaan seurailleet, että mitä sille asialle tapahtuu. Ja nyt tosiaan olemme kyllä menossa siellä uusien autojen osalta tosi vahvasti sähköön. Okay. Oliko Sirpala tähän suoraan EU? Kommentti vai? No voi, kun katsoo EU-näkökulmasta, niin se on vähän erilainen kuin Suomen näkökulmasta, koska meillähän tuotetaan paljon etanolia, meillä tuotetaan sitä, meillä on omat laineemme siitä, että mitä jauksia pitäisi käyttää ja ei, mutta niin kuin isossa mittakaavassa kestävästi. Sitten jos me katsotaan globaalisti, tämä juttu ei ole ollenkaan niin. Ja silloin ei ole myöskään järkevää hirveän voimakkaasti insentivoida. Silti mä kannatan sitä, että pitäisi olla tämä flexible-mahdollisuus ja se pitäisi olla siellä autoissa. Mutta niinku se ei niinku ratkaise tätä ongelmaa. Ja mä olisin jopa niin radikaali, että mä kieltäisin 2030 tai 35, se ei nyt hirveästi se muutama vuosi siinä heitä suuntaan tai toiseen. Niin fossiiliset polttoaineet kokonaan. Sitten täytyy niinku miettiä, että mitä ne ratkaisut olisi. Aika voimakkaasti se on totta, mutta juuri näistä syistä johtuen niin se EU-regulaatio johtaa sähköautoihin. Ja mä uskon, että henkilöautopuolella, mutta saattaa olla, että nopeammin kuin me luullaankaan, niin myös jakeluautopuolella, mutta myös niin kuin täällä raskaammassa liikenteessä, niin se tulevaisuus on sähkö. Ja silloin se iso kysymys on vaan, miten me tehdään se sähkö. Ja toinen iso kysymys, joka siellä on myös niin kuin nyt regulaatiossa alle ja myös keskustelussa, että miten me tehdään ne akut. Miten niitä kierrätetään, ja monissa tapauksissahan sitten, kun sä et enää autossa voi käyttää sitä akkua, sitä voidaan käyttää esimerkiksi muussa energiavarastoinnissa, ja meidän pitäisi nämäkin polut miettiä siellä valmiiksi. Eli tämmöiset siellä sitten on. Eli tässä niin kuin aina meidän näkökulma on vähän toinen kuin sitten jos katsoo isommassa mittakaavassa. Ehdottomasti, ja nyt Tero, mutta mä pyydän, että myös sitten samalla keksit jonkun aasin sillä, jolla sä ojennat sitten niin kuin puheenvuoron vielä. Hyvä. Mä yritän keksiä. Tässä oli hyvä alustus tavallaan siihen niin sähköautoiluun ja ehkä kysymykseen tavallaan siitä, että onko se sähköauto energia- ja sähköjärjestelmälle uhka vai mahdollisuus. Niin kyllä se
ennen kaikkea on mahdollisuus. Ja kun katsoo sitä globaalia kehitystä, niin tosiaan aurinko- ja tuulivoiman uskotaan nousevan voimakkaasti, pitää lisääntyä, jotta päästään päästövähennystavoitteisiin. Sen hinta tulee voimakkaasti alas. Ja esimerkiksi Bloomberg on ennustanut, että 2050 oltaisiin jo siinä, että puolet sähköstä olisi tuotettu aurinko- ja tuulivoimalla, kun nyt se on jossain 10% puitteilla. Ja tämäkin ennuste perustuu paljon siihen, että on akkuja, on sähkön varastointikapasiteettia, missä sähköautolla on oma osansa, jolloin se on osa sitä energiajärjestelmää. Aurinko- ja tuulivoiman tuotanto vaihtelee sään mukaan. Silloin pitää ladata, kun aurinko paistaa tai tuulivoima on tarjolla. Ja sitten taas pitää taukoa silloin, kun sähkö on vähemmän tarjolla. 1 000 000 henkilöautoa olisi sähköisiä. Se olisi noin 10%, vähän vajaan 10% lisäys Suomen sähkönkulutukseen, eli taas noin Loviisan ydinvoimalaitoksen vuosituotannon verran. Ja sitten samaan aikaan on hyvä ottaa huomioon se, että sähkönkulutus on laskenut suunnilleen sen saman verran, noin 10% sieltä huippuvuodesta 2008. Eli tämä suhteuttaa sitä asiaa aika paljon. No sitten totta kai se niin kun, tavallaan tehon tarve, hetkellisen tehon tarve, eli jos kaikki lataisi yhtä aikaa, tyyppinen kysymys, niin on yksi hyvä ja siihen ehkä tavallaan semmoinen havainnollistava vastaus on se, että Suomessa tehdään se sähköjärjestelmä kestävyystesti joka perjantai tai lauantai, jota porukka laittaa sähkösaunan päälle. Että oikeastaan tavallaan sähköjärjestelmän kannalta perusohjaus siitä, että kaikki ei laita sähkösaunaa ja sähköautoa yhtä aikaa lataukseen, niin pikku switchi siihen jo ratkaisee aika paljon. Mutta toki tarvitaan niinku vielä älykkäämpää ohjausta sitä, että auton tavallaan latauspistettä ohjataan sillä, että se hyödyntää sitä energiaa silloin, kun se on halvinta ja sitä on paljon tarjolla. Ei se ole kovin kummoinen tavallaan. Se on yksi osa digitalisaatiota ja yksi mahdollisuus Suomelle taas kehittää näitä palveluja eteenpäin. Joo, ei mennä nyt siihen, että millä tavalla ne voisi osallistua vaikka häiriöreserviin tai jotain muuta. Nyt jäi aasinsilta puuttumaan, mutta ei haittaa. Nimittäin edelleen puhutaan samasta ekosysteemistä ja biokaasuekosysteemistä. Joo, jos lähdetään katsomaan sitä tankkausasemaverkostoa biokaasun osalta, niin se ei ole ihan noin kattava kuin tuossa ruudulla etanolin osalta on, mutta meillä on kuitenkin jo yli 40 kaasun tankkausasemaa Suomessa ja se verkosto on kasvanut aika merkittävästi tässä ihan viimeisen parin vuoden aikana. Ja kaasuautothan, jos et ole tähän vihkiytynyt, niin ne henkilöautot on aina bifuel-autoja, eli ne toimivat myös bensiinillä ihan yhtä hyvin kuin sillä kaasulla, että se ei ole niin sen yksittäisen kuskin kannalta mikään disaster sitten, kun se sattuu se kaasu loppumaan, niin sitten sit vaan joudut käymään niillä montako tuhatta bensa-asemaa meillä nyt mikä Suomessa onkaan, mutta jollain niistä hakemassa varapolttoainetta, kun mietitään sitä, että pääseekö sillä vaihtoehtoisella polttoaineella Lappiin, niin kaasulla ei kauhean pitkälle siellä Lapissa pääse, mutta sitten joutuu jatkamaan bensalla eteenpäin. Tämä niin kuin eteläinen Suomi, läntinen Suomi on jo niin kuin kohtuullisen hyvin katettu. Toki joudut näkemään enemmän vaivaa kuin jos ajaisit bensiini- tai dieselautolla, mutta se polttoaine löytyy. Mä en ole viimeiseen 2 vuoteen tankannut kuin 2 kertaa bensiiniä. Toisen kerran olin käymässä Lapissa ja toisen kerran Webasto ei käynnistynyt kuin palonen. Niistä syistä. Ja tämä verkosto tietysti laajenee koko ajan ja se on yhtä lailla linkittyneenä tähän biokaasun tuotantoon. Et meillä tällä hetkellä tuotetaan Suomessa se vajaa terawattitunti biokaasua, kun se laskee kaatopaikkakaasun talteenoton mukaan. Ja jos sen konvertoisi kutakuinkin niin keskimääräisillä ajosuoritteilla suomalaisen henkilöauton, taitaa olla noin 18 000 kilometriä vuodessa, kun sillä ajetaan, niin sillä ajaisi jo melkein 100 000 henkilöautoa sillä nykyisellä kaasumäärällä. Eli se ei ole mitenkään niin vähäpätöinen volyymi. Ja meillä on sen biokaasun kanssa niin aika iso potentiaali kasvattaa sitä tuotantoa Suomessa ihan kotimaassa hajautetusti kotimaisista jätetähden raaka-aineista laskettu, että se teknistaloudellinen potentiaali voisi hyvinkin olla jopa yli 10-kertainen sitä nykyisestä tuotannosta. Ja sitä kautta tietenkin, kun sitä biokaasun tuotantoa pienessä mittakaavassa tulee tuonne ympäri maakuntia, niin saadaan lisää niitä jakeluasemia. Ja kun tulee lisää jakeluasemia, niin pystytään lisää biokaasun tuotantoa. Noissa jätejakeissa, erinäköisissä teollisuuden jätevesissä, lietteissä,
on vielä paljon, paljon käyttämätöntä potentiaalia. Sen lisäksi niin kuin erinäköisissä maatalouden massoissa, sen lisäksi niin vielä huomattavasti enemmän, mihinkä Suomessa ei ole vielä koskettu oikeastaan millään tavalla. Biokaasut, kun puhutaan, niin pitäisi aina muistaa, että ei puhuta vain niin jostain pienestä osasta sitä arvoketjua, siitä vaikka siitä tankkausasemasta, vaan koko siitä ekosysteemistä, millä me hyödynnetään nämä raaka-aineet täällä, käytetään ne korvaamaan sitä fossiilista tuontienergiaa. Ja samalla niin kuin biokaasuhan osittain on jopa sivutuote siitä tuotannosta, että sieltä toisesta päästä me tuotetaan sitten orgaanisia ravinne- ja lannoitevalmisteita, millä me korvataan niitä fossiilisia lannoitteita, jotka nekin tulee pitkälti rajan takaa tällä hetkellä. Eivätkä ole päästöttömiä nekään. Eivät missään tapauksessa ole päästöttömiä. Että sitten kun katsotaan sitä koko arvoketjua ja hyväksi katsotaan myös se lannoitevalmisteen päästövähennys, niin biokaasuarvoketjussa voidaan välillä päästä niin kuin ihan realiteettisessa niin jopa negatiivisiin CO2-päästöihin. Toi on todella hyvä pointti ja tärkeä mun mielestä ihan mistä tahansa käyttövoimasta puhuttaessa, että sillä liikenteen vaikka sähköistymisellä sitten pystytään vaikuttaa siihen energiajärjestelmään ja vähentää jotain muun huippuvoiman tarvetta siellä, samaten tekemällä biojätteistä tai rasvoista sitten polttoainetta, niin sillä voi olla paljon laajemmat vaikutukset. Erittäin hyvä. Mutta nyt mennään eteenpäin. Ajattelin, että me nopeasti käsitellään tämä slaidi, mutta tässä kestikin aika kauan, mutta tämä oli mun mielestä hyvä keskustelu. En tiedä, mitä yleisö on mieltä. Voitte varovasti nyökätä, jos vielä olette mukana. Kyllä nyökkää ihminen siellä.